Minä varmasti pyydän tai ainakin yritän pyytää anteeksi kaikilta, ketä olen elämäni aikana turhaan loukannut tai solvannut. Mutta kun hätä on riittävän suuri, niin mielestäni pitää käyttää kaikki keinot, mitä siihen hetkeen ikinä vaan löytääkään. Ja minä en tässä vihaa ketään, joka ei vihaa minua. Ja en minä sillä tavalla karsasta rikkailta tai köyhiä tai ihan mitä tahansa, mistä laidasta mihin laitaan tahansa. Jollain tavalla eniten sattuu haukkua itse puolustuslajien harrastajia ja Sylvester Stallonea sekä Schwarzeneggeria. Mutta aina se sattuu haukkua ketä tahansa. Kenen niin kuin tarkoitusperistä ei ole varma, että onko ne niin kuin oikeita vai vääriä. Elämä ei ole aina niin yksinkertaista eikä niin helposti selitettävissä, mutta se on ehkä se suurin ongelma, että minä täytän kohta 50 vuotta ja jotenkin tuntuu, että on nyt se maailmassa ketään, joka minua ymmärtäisi millään tavalla. Minä olen mielestäni puhunut totta sen, minkä olen puhunut ja välillä tehnyt paljon, ehkä liiankin paljon ja välillä jotain siltä väliltä ja välillä en mitään. Nyt vähän kaikista laitoista kaikkien laitaan ja tuntuu, että mikään ei oikein kelpaa. Jollain tavalla uskomme nyt siis kaikkein. Aika todella vahva tunne on siitä, että minua ei käytännössä hyväksytty ikinä koko elämäni aikana tämän 50 vuoden aikana yhtään mihinkään. En minä silti syyttämiä tapaa tai hauku tai vahingoita tai mitään. Toivottavasti en. Olen ehkä vähän haukkunut, mutta pyydän anteeksi. Olen pahoillani ja pyydän anteeksi.